Pointti on edelleen siis se, että kun mun mielestä tää ei oo hauskaa. Mie en pidä tätä niinku millään tasolla hauskana. Siis tässä on sellainen niinku sairas fiilis, koska tää on hyvä peli siitä huolimatta, että tää ei oo niinku... Tässä tilanteessa tää ei oo yhtään hauskaa. Niin mulla on ollut hauskaa tän pelin kanssa, ja me tykkään tästä pelistä. Tässä on hyvät mekaniikat, tää on kiva peli kaikin puolin. Tai no, ei nyt kaikin puolin, tässä on tosi paljon asioita, mitkä kärsyttää minua ihan helvetisti. Mutta, koska tämä on kaikesta siitä huolimatta hyvä peli, niin mie vaan, siis... Me on vaan vittu sucker for dick. Elikkä siis... Mie haluun pelata tätä, mutta tää vituttaa minua ihan suunnattomasti just niinku tällaisissa... Just tämmöisessäkin niinku tilanteessa, missä mie nyt niinku oon. Mie vihaan tätä bossfightia. Tää on minusta ihan vitun perseestä. Ja tässä ei oo mitään muuta paskaa. Siis okei. Oli tämä. Ole tämä fightti. Ole vaan. Tai sitten oo se jälkimmäinen taistelu. Ehkä se pointti, mitä me olin aikaisemmin tossa sanoos, oli, että Dark Souls 1 oli peli, joka ei pelännyt olla. Tai siis niinku, joka uskalsi olla vaikea. Aikana, jolloin pelit oli helppoja, niin se... Vittu, mie taas nähnyt yhtään mitään, kun toi heilu kuin heinämies, toi yksi paskana ammatus. Dark Souls uskalsi olla vaikea aikana, jolloin pelit oli helppoja. Mutta nyt minusta tuntuu, että me ollaan päästy siihen pisteeseen tässä historian kirjoituksessa, että tää Dark Souls 3, mahdollisesti 2, luoja paratkoon, ehkä jopa Elden Ring, ei uskalla olla mitään muuta kuin vaikea. Koska se on se identiteetti, minkä tää pelisarja on itselleen rakentanut, on se, että tää on vaikea XD, eikä mitään muuta. Vaikka tää on tosi paljon enemmän muuta kuin vaikea. Niin minusta tuntuu, että tää oikeesti pelkää ihan tosissaan. Ettei tää vaan oo liian helppo. Koska mun mielestä just tällainen niinku pomotaistelu. Tällainen niinku pomotaistelu. Mikä on tää, että sä taistelet eka 2 tyyppiä vastaan. Joka okei, kieltämättä tän kun oppii, ja jos vaan jaksaa keskittyä, siis se on nyt tää pointti. Tän kun oppii, ja jos vaan jaksaa keskittyä, niin tää ei oo kauhean vaikea taistelu. Ja se kakkosfeissi, minä sanon myös, siinäkään ei ole se ongelma, että jos jaksaa keskittyä, edelleen se on tärkeää, että pitää jaksaa keskittyä ja oppii sen, niin se ei ole vaikea. Minä sain sen puoleen väliin HP, no problem. Jos mä pääsin siihen uudestaan ja uudestaan, niin se olisi 5 kertaa ehkä, niin se olisi mennyt läpi, tai jotain vastaavaa. Niin jotenkin minä aistin sen, että tää peli ei niinku uskalla luottaa siihen. Tää peli pelkää olevansa liian helppo. Mun mielestä se, koska siinä vaiheessa kun mennään siihen, että okei, sun ei enää... Kysymys ei ole enää siitä, että sä oot niinku näissä mekaniikoissa. Sä oot näitten mekaniikkojen päällä ja että siellä luet sun vihollista, niin se ei enää riitä, vaan me mennään niin pitkälle, että me niinku yritetään väsyttää sinut, herpaannuttaa sun huomio ja tapetaan sinut sillä. Joka on ihan, siis teknisesti ottaen fine and dandy. Nyt täytyy muistaa yksi ihan, siis tosi tärkeä asia mun mielestä. Koska jos kuvitellaan, että me olisin lähtenyt pelaamaan, jos me olisin pelannut tässä pelissä sen, lisäsisällön, tai siis sen pääpelin,
siinä järjestyksessä, missä minä sen pääpelin on nyt pelannut, että minä olisin jättänyt ne Aldrikin veljekset tappamatta. Tai vaikka minä olisin tappanutkin ne. Ja jos minä olisin tappanut ne, niin se on sellainen fightti, missä siellä ensin tapat sen pomon. Niin kuin periaatteessa. Vittu toi on ärsyttävää, kun toi yhdistyy samaan aikaan just toi. Joo. Jätän sen siihen. Mut siis Aldrikin veljekset. Mie eka tapan ne. Tai siis, mie tapan ne, niin se on sellainen, että tapat ensin sen toisen niistä veljistä, sen jälkeen siihen tulee uudet health barit, sä tapat ne molemmat. No okei, mie en tiedä, jatkuuko se vielä siitä. Mut mie olisin mennyt sen pomon. Sitten mie olisin mennyt seuraavaa paikkaa. Mikä olisi ollut se Arc Dragon piikki, jos kuvitellaan, että mie olisin mennyt muuten samassa järjestyksessä. Okei, siinä olisi välissä ollut se Oseiros, mikä vittu se olikaan, joka sitä Oselottia huuteli. Niin siinä olisi ollut välissä se, mutta sitten sen jälkeen tulee se, no joo, okei se lohikärmen pudotus, mutta sen on enemmän sellainen gimmickki kuin oikea pomo. Mutta sitten tulee se Nameless Kingi, joka ensin, silloin health bari, joka sun täytyy pudottaa, ja sit siellä vasta päästä taistelemaan sitä oikeet pomoa vastaan. Ja sen jälkeen mie meen tonne Painted Worldiin. Ja seuraava pomo on sellainen, missä on health bari, jonka jälkeen, kun sä oot saanut sen nolliin, sulla on toinen health bari, jonka jälkeen sä taistelet sitä oikeet pomoa vastaan. Eli sä tapat 2 pomoa periaatteessa ensin, ennen kuin se päästä niinku siihen oikeeseen pomotaisteluun. Luojan kiitos. Se Luojan kiitos se nyt me otan turpaa. Apuri siinä oli oikeesti hyvä, koska mie en ois päässyt sitä läpi. Ihan suoraan sanon. Mie en ois päässyt sitä läpi ilman sitä apua. Niin luojan kiitos. Se oli hyvä. Ja nyt sitten niin kun sen jälkeen, kun me on vetänyt sen pomon, mie tuun tänne. Ja mikä onkaan seuraava pomo? Se on tää, jossa siellä tapat ensin 2 jätkää ja sen jälkeen sä taistelet oikeat pomoa vastaan. Niin mulle tulee ihan suoraan sellainen fiilis, että okei, me ollaan sen ulkopuolella, että se ei niinku riitä enää, että siellä niinku oot mestaroinut nää Dark Soulsin mekaniikat. Vaan sun täytyy sen lisäksi myös niinku jaksaa oikeasti keskittyä niinku tiukasti tähän niinku pelaamiseen. 15-20 minuuttia, niin sit sä voitat sen pomon. Kun sä jaksat pelaa täysiä, pitkää, niin se on niinku se, mistä lähdetään. Joka on siis, kieltämättä, se on ongelma yhdessä tapauksessa. Se on ongelma siinä tapauksessa, että sulla on niinku peli, joka perustuu siihen, kuinka taitava sä oot pelaamaan sitä. Ja sit sä haluut, että se sun peli on vaikea. Se ei oo ongelma, jos sun on peli, joka perustuu siihen, miten niin taitava sä oot pelaamaan sitä. Koska eihän siinä mitään. Antaa pelaajan omaa tahtiinsa opetella pelaamaan sitä peliä, ja sit se pärjää siinä, jos pärjää. Mutta, jos sulla on tällainen niin kuin Dark Souls on, että tää on hyvin paljon kiinni siitä, se vaikeustaso on tosi paljon kiinni näiden mekaniikkojen takia siitä, miten tää peli toimii, siis on siitä, että miten hyvin sä osaat nämä mekaniikat ja miten hyvin sä osaat ajoittaa nämä bossit. Niin nyt meillä tuleekin sitten tekninen ongelma. Siinä vaiheessa, kun Dark Souls sanoo samalla, että no minäpä haluan olla vaikea, minä pelkään olla mitään muuta kuin vaikea. Kun siinä vaiheessa, kun sinä osaat pelata tätä peliä hyvin, niin eipä se olekaan enää niin vaikeeta, koska se vaikeus perustui siihen, että sinä et ollut niin hyvä. Nyt kun sinä yhtäkkiä ootkin niin hyvä, niin sitten tulee sellainen pelko, että ei helvetti, nyt meidän porukka kun on pelannut näitä meidän Souls-pelejä, tai Frommin pelejä
Ja sitten näissä on hyvin samankaltaiset mekaniikat kaikissa. Niin ne on oppinut pelaa näitä tosi hyvin. Ja nyt nämä pelit ei enää tunnu niin vaikeilta, niin me menetetään se meidän maine, että nämä meidän pelit on vaikeita. Katastrofi. We can't have that. Niin sit tehdään tällaista. Väsytetään. Mie en niinkään valita siitä, että tää on vaikea. Se ei ole mun ongelma, että nämä pomot on vaikeita. Vaan mun ongelma on se, että kun mun mielestä tää on henkilökohtaisesti miten tää vaikeus on tehty tällekin pomolle, on vääränlaista vaikeustasoa. Ei tää oo sellainen niinku vaikeustaso, mikä saa minut ainakaan tuntemaan, että sit kun tää on niinku valmis, että pelasinpa mie hyvin. Ja näytän kaikki liikkeet tuntuu ihan kusetukselta, kun me no okei. Se jätti laavaa jälkeensä, niin se nyt oli mun oma henkilökohtainen vika. Et me dotkesin väärää paikkaa, mutta viimeksi vaikka me väistin sen niin kuin oikein, niin se ei silti auttanut, koska se alue, voi vittu, millä se on, niin oli niin laaja. Minua ei oikeesti kiinnosta tää pomo yhtä. Ei yhtä. Okei, palataan takas. Dansseritaktiikka, se nyt saattaa olla. Että tää vaan yksinkertaisesti on. Tai sehän on fakta. Kyllä me tiesin, että tää oli upittuun parempi, kun se mun dexterity on siellä maksissa. Että hyvä kyse siitä, mistä minä tykkäsin. Vitsi, kun se väistit vähän huonosti. Au. Stamina taas huomaamatta loppuu. Au. No piti koittaa vaan yhden kerran, mutta kyllä minä koitan nyt uudestaan vielä yksi kerta. Kello on sen verran paljon, että pitää käydä nukkumaan kohta. Jaksaa vielä töihin huomenna. Se on niin ikävä, kun minä haluaisin käyttää sitä keihästä, mutta se keihäs vaan siis yksinkertaisesti siinä saa enemmän rangeja, mutta se on muuten, siis se on huono. Se lyönti vie enemmän staminaa ja se tekee tyyliin saman verran damaa. Ja se on hitaa.
Pierupilvi. Liian aikaisin. Kun nää sattuu taas samaan aikaan. Oi. On niin vaikee väistää toi tulipallo. Mulla on ainakin henkilökohtaisesti hankaluuksia arvioida sitä etäisyyttä, missä vaiheessa se on tulossa. Pieru. Joo, henki lähti. Ei lähtenyt jo.
Nice. Nyt vaan pitää... muistaa oikeesti pelata loppuun asti. Yes. Älä sano, että tää oli... Älä sano. Vittu. Siis vittu, jos olisi ollut vielä 3. feissi. Niin sit ois jäänyt. Mutta ei ollut 3. feissi. Niin ei jäänyt. Joo, siinä oli kyllä tarpeeksi urheilua tälle päivälle. Kova. Kyllä tää helpotti taas tää. Kyllä tää nopeampi ase vaan helpottaa ja sit pääsen niinku yli eikä ympäri. Vie vähemmän staminaa, tekee saman verran damakea, on nopeampi. Ei mun kannata sitä keihästä käyttää. Vaikka minä haluaisinkin. Ihan vaan siis sen takia, että koska... musta se on hauska. Mutta että niin kun... niin. Se on vaan huonompi. Yksinkertaisuudessa. Mie suoraan vaan handicappään itseäni, jos... tossa. Jos mie käytän sitä. Great Lord Queen. Place the ring at cliff and hold the banner high to summon facilitators of transport. Great Lord gifted the ring at city an isolated place, world and his beloved youngest daughter, promising her that he would come for her when the day came. Me niinku tuolla... todennäköisesti kyse on nyt siitä... tai mulle tulee mieleen se kliffi, missä me olin tuolla ylhäällä. Meinaa niinku sitä. Nyt on ensin levelin aika. Nyt muu tää... kaiken järjen mukaan. Mä en tietysti kattonut, mä otin itseltäni ton 86, kun mä vaihoin ton sormuksen, niin paljon me menetetys jouskarista. 10 kuitenkin, että aika paljon. Mitä? Tää on silti... vörtti. Tää nyt menee yli ton käpin, mut silti toi nostaa 5 damakea. Tuo sormus. Tän näkyy. Ja se nostaa itse asiassa 8. Missä se on se? Tossa. Welcome her speak. Very well, then take nourishment. Jos me nyt sit voitot Endurance. Ja sit Carryweighttiin me ei nyt tarvi, kun me käytän tota. Endurancehan meistä varmaan on tuttu. Tää nyt on aika kaukaan siitä tää hahmo, mihin minä alun perin halusin lähteä, mut tähän suuntaan mentiin, niin... tai no minä halusin vähän sellaista paladin tyylistä, mutta että ei niinkun... tuollainen hybridi on vähän vaikea rakentaa tässä, kun se tuntuu sit siltä, että se on niinkun oikein parempi painottaa johonkin. Tää on tää mun oma fiilis asiasta. Demons birthed from a common cause share almost everything between them, even the pride of their prince and his near-faded flame. So that the last demon standing may rekindle it. And 'tis as if it were but yesterday. We did all we could to spare her from them. Much has happened since. Mayhap I should apprise thee
of what the thin light of these eyes might reveal to the eyeless firekeeper. Scenes of betrayal, things never intended for her ken, visions of this age's end. Joo. The eyes show a world destitute of fire, a barren plain of endless darkness, a place born of betrayal. So I willed myself Lord to link the fire, to paint a new vision. What is thine intent? Ajattelin vähän jotain käänteistä siihen verrattuna. Seething Chaos. Missä se on se toinen toi Demon Prince tossa? Curved Sword. Voi veljet. Siistin näkö. Kaikkea sitä. Miten löytyykö jotain mikä? Tossahan olisi tollain ruoska mikä skaleisi hyvin feitistä. Mulla ei tosin oo paljon feittiä. Minä en edes kattonut tätä kundyriä muuten silloin. Tai katoin me eikö hetkinen? Olis me kundyri ollenkaan? Increase vigor, endurance, vitality, but take more damage. The prisoner is one who is staked everything on a belief. Proclivity, most apparent in the greatest of champions. Mitäs muuta sieltä sai? Vitsin, minä en kattonut sitä sielua ollenkaan. Champion Kundyrs Halbert. Joo. Now. Öö. 11 tonnia vähän päälle, niin sais ton toisen levelin. Mites? Kun mulla on kevyempi ase, niin saisis me paremmat armorit tästä. Nää ois vissiin paremmat, mutta ne oli myös raskaammat. Mie silloin... Mulla oli jossain tää se paperi, mihin mä olin laskenut kuinka paljon oli raskaammat. Eli kun 2, 3, 5... Joku 7 kiloa suunnilleen. Ei se kyllä riitä tuo kompensaatio, minkä... Tämähän oli melkein täys tän kanssa. Siinä on niin kuin 4 kiloa ois tossa. Liian paljon. Liian paljon vaihtoehtoja. Yrittää vaan mennä niinku rule of coolille, että sais hienommat panssarit päällä, mutta ei se nyt tapahtuu. Ashen one. No joo.